Niin, hyvät naiset ja herrat, myös minulla on ilo toivottaa teidät tervetulleeksi tänne ARA-päivään omasta puolestani tällä kertaa tänne Lahteen. Vaiherikas ja jossakin määrin värikäs vuosi on taas kulunut nopeasti ja rahoituksellisesti vuosi toteutuu kutakuinkin valtuuksien osoittamissa puitteissa. Alkanutta ARA-tuotantoa kirjattiin osapäätösten perusteella yhteensä 6179 asuntoa, joista erityisryhmien asuntoja oli 3768. Asumisoikeusasuntoja käynnistyi koko maassa 1170 kappaletta ja normaalia korkotuettuja vuokra-asuntoja yhteensä 1240 asuntoa. Pettymys sen sijaan oli, että pääkaupunkiseudun ja aiesopimuskuntien osalta liikkeelle lähti normaalia vuokra-asuntoja vain 369 asuntoa, joista pääkaupunkiseudulla 319 ja aiesopimuskunnissa 50 asuntoa. Se on sangen vähän, kun tiedetään, että alueella asuu noin 1/4 kaikista suomalaisista. Toisaalta on todettava, että tuotantomäärät ARA-vuokra-asuntojen osalta ovat olleet samankaltaiset jo viimeisen noin 10 vuoden ajan. Erityisryhmien osalta kysyntä näyttää jatkuvan korkeana myös alkaneena vuonna. Investointiavustusvaltuutta on käytössä tänäkin vuonna 110 miljoonaa euroa. Uusia investointi- ja avustushakemuksia saapui syksyn hakukierroksella noin 270 miljoonan euron edestä. Näistä 2/3, 177 miljoonaa, oli vanhusten hankkeita. Kevään avustusjaossa joudumme jakamaan niukkuutta. Olemassa olevien varausten lisäksi voimme tehdä uusia varauksia ainoastaan noin 1/3 hakemuksista. Investointiavustusjärjestelmän osalta on syytä hetkeksi pysähtyä tarkastelemaan tilannetta hieman analyyttisemmin. On selvää, että tiettyjen ryhmien osalta yhteiskunnan vastuu asuttamisesta on 100%, esimerkiksi kehitysvammaisten asumisen järjestämisessä. Toisaalta on syytä pohtia, miten laaja yhteiskunnan vastuu on esimerkiksi vanhusten palveluasuntojen osalta ja mitkä ovat tahot ja vastaajat ja järjestävät kotona asumiseen liittyvät kysymykset. Tässä on kuva väestöpyramidista, joka väestötieteilijöiden mukaan alkaa pikkuhiljaa muuttua tuhkauurnan muotoon. Yli 80-vuotiaiden määrä kasvaa voimakkaasti. Ja kun katsotaan noita investointiavustushankkeilla tehtyjä kohteita, niin niitä on tässä ARAn historian aikana tehty kaikkiaan 11 000, eli tarpeet olisivat vähintäänkin kaksinkertaiset. Ja näyttää siltä, että eniten Suomessa lisääntyy vanhusväestö. Luvut ovat melko raflaavia. On selvää, että ei kaikille ikäihmisten asumistarpeita voida tyydyttää valtion tukijärjestelmien kautta, eikä se liene ole tukijärjestelmän tarkoituskaan. Valtion tukijärjestelmän luonne on sosiaalinen ja alun perin se on tarkoitettu pienituloisille ja vähävaraisille kansalaisille. Käydäänkö meillä nyt riittävästi keskustelua, miten palveluasumisen laajat tarpeet hoidetaan nyt ja tulevaisuudessa? Nyt vanhusten palveluasumistarpeita ja sijoittamista pohditaan kunnissa sote-viranomaisten toimesta. Ja lähtökohtana siinä on sosiaalialan lainsäädäntö ja hoidon tarpeesta nousevat näkökohdat, kun taas ARA-asuntojen osalta asunnon tarpeen lisäksi lähtökohtana asukasvalinnoissa ovat tulot ja varallisuus. Tiedossa on lukuisia tapauksia, joissa sote-näkökulmasta toimivat kuntien viranomaiset eivät ota huomioon osin tai ollenkaan, mitä asukasvalinnoista ARA-asuntoihin asumisen tukien erityislainsäädännössä on sanottu. Ilmitulleissa tapauksissa on jouduttu sanktiointeihin ja tukien osittaiseen takaisin perintään. ARA-lainsäädännön näkökulmasta väärien perusteiden mukaan tehtyjen asukasvalintojen vuoksi. Vaikka kilpailuoikeudelliset seikat ja asiat eivät kuulu asuntohallinnon toimialaan, meillä on käyty laajaa keskustelua siitä, miten ARA-rahoitteisissa palvelutaloissa otetaan huomioon palvelutuottajien osalta liiketoimintaan liittyviä kilpailullisia näkökohtia. Mahdollisiin ongelmiin siellä puolella on tietysti syytä hakea ratkaisuja,
Mutta peräänkuuluttaisin sitä keskustelua, miten yhteiskuntamme hoitaa myös markkinaehtoisin ja kilpailullisin keinoin ikäihmisten erityisasumistarpeiden tyydyttämisen. ARA-rahoituksen puolella kysyntä kasvaa, mutta yhteiskunnan resurssien merkittävä lisääminen tuskin on vastaus tähän mittakaavaltaan suureen kysymykseen. Rahoitustehtävien lisäksi kuluneesta vuodesta voidaan esiin nostaa muun muassa asumisen uudistaminen 2009-2012 projektin päättyminen. Projektin puitteissa saatiin toteutukseen huomattava määrä erilaisia energiatehokkuuden uusia kehittämisaskeleita yhteistyössä kumppanien kanssa. Erilaiset nollaenergia- ja passiivienergiatalot, passiivienergiataloalue, teollisen rakentamisen uudet pilotit, niin uudistuotannossa kuin peruskorjaamisessakin sekä kokonaisvaltainen asuntoalueen kehittämismalli Riihimäellä näkivät päivänvalon. Kun varsinaista kehittämisrahaa ei ARAlla uuden viraston alkuvuosina ollut, kehittämisrahoitukseen kytkettiin Tekesin ja Sitran mittavia resursseja. Tuloksia on esitelty lukuisissa seminaareissa ja yksi ikkuna kehittämiseen löytyy tänään julkaistavasta ARA-viestistä, joka käsittelee kehittämisteemoja ja ARAn toimintaa sen osalta. ARA-viestin voitte ottaa täältä tänään mukaanne. Loppuraportti projektista valmistuu erikseen muutaman kuukauden kuluessa. ARA-asumisesta ja siihen liittyvistä teemoista on puhuttu julkisuudessa melko paljon menneen vuoden aikana. Seuraavaksi nostan esille joitakin ARA-asumiseen liittyviä ajankohtaisia teemoja ja tarkastelen ARA-asumista ja tulevaisuudenkin näkymiä analyysien valossa. Ja ehkä tein jotakin patologisia avauksia ja löydöksiä, vaikkakin tiedot potilaan kuolemasta lienevät ennenaikaisia. Ensin muutama sana yleishyödyllisyyssäännöstöstä. Säännöstö tuli siis voimaan vuoden 2000 alussa ja sen tavoitteena oli turvata lainoitetun asuntokannan säilyminen sosiaalisessa käytössä ja tuotantotukien valumisen estäminen vapaille asuntomarkkinoille. Puhuttiin aitamallista. Jokainen omistusyhtiö tuli nimetä lainansaantikelpoiseksi ja omistaja voi olla nimeämätön yhtiö. Nimetty yhteisö muodostaa muutoin vapaassa yhtiö- tai konsernirakenteessa niin kutsutun yleishyödyllisen osion. Yleishyödyllinen yhteisö on perinteisesti mielletty voittoa tuottamattomaksi yhteisöksi ja se voi tulouttaa omistajalle vain koron omistajan sijoittamille omille varoille. Mahdollinen asuntojen arvonnousu jää tässä mallissa kokonaan nimettyyn yhteisöön. Jos yhteisön omat varat on sijoitettu osakepääomana, koronmaksu tapahtuu tältä osin osingon avulla. Ja osinkoa voi maksaa, jos yhtiölle on syntynyt voittoa ja verotettavaa tuloa. Koska yhtiöt pyrkivät yleensä nollatulokseen, ei osingonmaksulle ole edellytyksiä. Näin ollen osakepääomalle on vaikea saada korkoa. Jos nimetyt yhteisöt ovat saaneet rakennuskohteisiin omat varat lainana omistajalta, voi omistaja periä lainasta enintään 8% koron. Viimeisen 12 vuoden aikana on enenevä ongelmana ollut omien varojen saanti uusiin rakennushankkeisiin. Jos tällainen nimetty yhteisö haluaisi tuottaa 1000 uutta vuokra-asuntoa, se tarvitsisi 10–20 miljoonaa euroa omia varoja lainoituskohteisiin. Sellaisia varoja ei yhteisöllä itsellään ole, eivätkä nimettyjen yhtiöiden omistajayhtiöt voi saada tällaisia pääomia sijoitettua vuosikymmeneksi tähän toimintaan. En ole oikein saanut käytännössä toimivaa vastausta keneltäkään, mistä nykyjärjestelmässä saadaan omat varat hankkeisiin ainakaan laajassa mitassa. Silti uskotaan, että juuri tämä järjestelmä tuottaa uusia asuntoja ja että lainaehtoja rukkaamalla ongelmat, jos sellaisia onkaan, voisi ratkaista. Seuraava esimerkki on ehkä hieman kaukaa haettu, mutta toivon, että ei kukaan pahoita mieltänsä, koska se kuitenkin kuvaa hyvin tätä tilannetta. Yleishyödyllistä yhteisöä ja koko mallia voisi jossakin mielessä verrata vankilaan. Vanki itse perustaa oman vankilansa, tuo peruspääoman vankilan rakentamiseen. Kuhunkin vuokrataloon hän sijoittaa lisäksi vielä omat varat.
Talokohtaisen rajoitusajan päätyttyä vangin kahleet avataan, mutta vangin tulee jäädä ikuiseksi ajaksi liikkumaan vankilan sisätiloihin ja vankilan alueelle. Vankeusaikana kertynyttä omaisuutta tai voittoa ei saa viedä vankilan ulkopuolelle. Rakentaessaan uuden talon vankila-alueella seurauksena on kuhunkin taloon liittyen uudet kahleet rajoitusajaksi 40 vuodeksi. Kun vanki on arvostellut kahleajan pituutta 4 vuosikymmentä, on sitten ajateltu, että mallin houkuttelevuutta voisi lisätä kahleaikaa lyhentämällä, esimerkiksi 20 vuoteen. Miten vankilasta pääsee pois? Yksi vaihtoehto on, että vanki koettaa myydä vankilansa ja asunnot ja saada edes omat sijoittamansa varat indeksillä tarkistettuna. Se ei ole paljon, mutta sillä voi pelastaa edes omat sijoitukset. Kyseessä olisi siis jonkinlainen vanginvaihto. Halukkuutta ei tosi ole kovin paljon ilmaantunut. Toinen vaihtoehto on, että vanki ei enää tee yhtään uutta vuokra-asuntoa, jolloin kohdekohtaiset rajoitukset ja kahleet yksitellen aikanaan poistuvat. Ja kun vankilassa ei enää ole yhtään rajoituksenalaista kohdetta, vanki voi saada hakemuksesta vapautuksensa sekä kaiken omaisuuden arvonnousuinen vapaasti omaan käyttöönsä. Kumpaakin näitä metodia kyllä koko ajan käytetään. Jos sitten ajatellaan taas täydet 40 vuotta. Jos ajattelemme, että kymmeniä vuosia vankilassa oleva vanki olisi pian vapautumassa, järkevästi toimien hän tuskin syyllistyisi uuteen rikokseen, joka jatkaisi tuomiota useita kymmeniä vuosia ja estäisi varallisuuden arvonnousun hyödyntämisen vapaissa oloissa. Eikö vain? Kun esimerkin valossa puhutaan valtion tukemasta asuntotuotannosta, niin niissä oloissa tällainen ankara, pitkän tuomion aiheuttama rötös olisi siis vuokratalon tuottaminen vähävaraisille ihmisille. Esimerkin valossa ymmärrämme paremmin, että nykyinen malli ei kiinnosta, sillä se ei ole taloudellisessa mielessä toimiva. Entä miten yleishyödyllisyyden toimintamalli on saanut tällaisen muodon? Ilmeisesti se on kahden toisistaan poikkeavan ajatussuunnan kompromissi. Toinen ajatussuunta on korostanut valtion tuella lainoitettujen asuntojen pitämistä jatkossakin vuokrakäytössä ja on haluttu estää ARA-asuntojen myynti omistuskäyttöön ja myyntivoittojen saanti omistajille tästä asuntokannasta. Toinen ajatussuunta on puolestaan painottanut, että markkinat hoitavat vuokra-asuntojen saatavuuden ja siinä on haluttu estää valtion tukemasta tuotannosta saatava kilpailuetu vapaille markkinoille. Hyvät kuulijat, seuraavaksi muutamia näkökulmia ARA-vuokriin. Vuokrien määritystähän säätelee ARA-varoituslaki ja vastaavat säännökset on kirjattu korkotukilakiin. Lain mukaan vuokrilaiselta saa periä asuinhuoneistoista vuokraa enintään määrän, joka tarvitaan muiden tuottojen ohella asuntojen sekä niihin liittyvien tilojen rahoituksen ja hyvän kiinteistönpidon mukaisiin menoihin. Tällaisia menoja ovat muun muassa 1. Kiinteistön ja asunnon hankinnasta ja rakentamisesta aiheutuvat menot, 2. Ylläpidosta ja hoidosta sekä 3. Perusparantamisesta sekä 4. Varautumisesta kohdan 2 tai kohdan 3 mukaisiin menoihin. 5. Omistajalle maksettavasta tuotosta ja kohta 6. Omistajalle lain mukaan kuuluvista velvoitteista. Edelleen pykälässä todetaan, että saman omistajan vuokria voidaan tasata. Yksi tärkeä havainto vuokrien sääntelyä koskevassa erityislainsäädännössä on, että säännöstö määrittelee vuokraan sisällytettävät sallitut kuluerät, mutta ARA-vuokrasäännöstö ei puhu lainkaan kohtuuhintaisuudesta. Siinä ei ole mitään mainintaa asiasta. Onko tämä teille ehkä yllätys? Ainoastaan todetaan, että muutoin noudatetaan asuntohuoneiston vuokrauksesta annettua lakia. Asuntohuoneiston vuokrauksesta annettu lakia tulee tietysti noudattaa myös vapaarahoitteisessa vuokra-asuntotuotannossa, joten vuokrien enimmäismäärää tai pikemminkin kohtuullisuutta säädellään kaikessa vuokrauksessa saman lain avulla.
Edelleen voidaan todeta, että samojen ARA-asuntoja koskevien lakien mukaan kuntien tehtävänä on valvoa vuokran enimmäismäärää koskevien periaatteiden toteutumista. ARAlle kuuluu kuntien ja lainansaajan yleinen ohjaus ja neuvonta vuokrien määrittelyyn ja tasaukseen kuuluvissa asioissa. Säännöstön osalta on tähdennettävä, että kukaan asuntoviranomainen ei valvo vuokrien kohtuullisuutta sinänsä, vaan niiden määrittelyä. Mikäli vuokran kohtuullisuudesta syntyy erimielisyyttä, käräjäoikeus ratkaisee, onko vuokra kohtuullinen. Muita toimijoita asumisaikaan liittyvien vuokrien osalta ei ole. Rakentamisen hinnan osalta korkotuen myöntävä viranomainen eli ARA ratkaisee, onko hyväksyttäväksi esitettävä rakennuskustannus kohtuullinen vai ei. Muita toimijoita ei tässä ole. Toisaalta ARA saa vuosittain ohjausta eduskunnasta ja ministeriöstä siitä, millainen rakennuskustannusten muutos kunakin vuonna voitaisiin hyväksyä. Hyvät kuulijat, kohtuuhintainen valtion tukema vuokra on ehkä jossakin määrin enemmänkin asuntopoliittinen kuin reaalinen käsite. Julkisessa kirjoittelussa on nostettu esiin asukkailta ja muilta tahoilta tulleiden tietojen perusteella erilaisia vuokratasoja eri yhteisöjen osalta. Julkinen sana näyttää jossakin tapauksessa ottaneen käräjäoikeuksille kuuluvia tehtäviä hoitaakseen, ja se on eräissä tapauksissa antanut vuokranantajien toimista eräänlaisia omia julkisia tuomioita. Julkisessa sanassa on muun muassa todettu, että koska talo saa valtion tukemaa lainaa, tulisi vuokran olla vähemmän kuin mitä se jossakin tapauksissa yhtiön on asukkailta perinyt. Tästä siirryn tarkastelemaan tukea, jonka pitäisi alentaa asumiskustannuksia. Vuosikymmenten ajan valtion tuesta on käytetty nimitystä alikorkoisuustuki. Eli julkinen valta on maksanut osan vuokratalon korkomenoista. Seuraavaksi siitä muutama kuva. Ja yritän tässä hahmottaa näillä kuvilla asioiden suuruusluokkia. Ulkona olevaa valtion tukemaa tai takaamaa lainakantaa on yhteensä noin 16 miljardin euron verran. Vanha ARA-lainakantaa on noin 7,5 miljardia euroa. Tämän lainakannan keskikorko on noin 3,8%, kun markkinoilta saatavan asuntolainan keskikorko on puolet vähemmän, eli noin 1,8%. Korkeimmat aravakorot ovat tietyissä vanhassa lainakannassa, jossa maksimikorko on jopa 8,5%. Näissä tapauksissa lainahoitokulut ovat jo niin korkeat, että yhtiöt eivät juurikaan maksa, eikä lainat eivät juurikaan lyhene, vaan peruskorjauskuntoiset talot tai yhtiöt maksavat vain korkoa. Korkeita korkoja on sitten kauhisteltu hallituskaudesta toiseen, kun hyvin halvalla korolla rahoitusta saava valtio perii kaikkein heikommassa asemassa olevilta vähävaraisilta ihmisiltä jopa 8,5% korkoa. On ainakin syytä kysyä, mitä tämä on. Onko tämä sitä suomalaista kohtuuhintaista asuntopolitiikkaa? Korkotukilainojen omavastuukorko on puolestaan 3,4%, jonka tason ylimenevältä osalta valtio vasta maksaa korkotukea. Poikkeuksena on tämän hallituskauden määräaikainen alennus tasolle 1,7% uusista hankkeista. Koska markkinoilta saatavan valtion täyttä takaavan rahan hinta on alle tuo 1,7%, ei valtio käytännössä tue edes korkotukilainattua lainakantaa, eikä siis maksa alikorkoisuustukea. Budjettiluvut kertovat tilanteesta. Vuonna 2012 asumistuen menot ovat olleet noin 1,2 miljardia euroa kaikkinensa. Omistusasuntolainojen korkojen verovähennyksen aiheuttama valtion verotulojen menetys noin 500 miljoonaa euroa ja koko 8,5 miljardin euron korkotukilainakannan korkotukimenot vain 20 miljoonaa euroa. Rahoitusmarkkinoilla tapahtuneiden muutosten myötä olemme käytännössä liukuneet ja siirtyneet tilanteeseen, jossa asumisen ohjattu tuki annetaan kysyntätukina. Tavallisten vuokra-asuntojen tuotantotuki on käytännössä lakannut. Lieneekö tällä vaikutusta tuotannon liikkeelle lähtöön? Seuraava kuva hahmottaa valtion saamia tuloja ja menoja vanhasta aravalainakannasta.
Huomaatte, siellä on nyt noin. Tuloja vuosittain tulee siis valtiolle, valtion asuntorahastoon lyhennyksinä noin 520 miljoonaa euroa ja korkotuloja 285 miljoonaa euroa. Yhteensä tuloja tulee rahastoon noin 705 miljoonaa euroa. Tästä summasta maksetaan avustuksia, investointiavustuksia ja muita avustuksia vuosittain noin 140 miljoonaa euroa ja korkotukilainoihin liittyvää alikorkotukea vain tuo 20 miljoonaa euroa. Siirto valtion tulo- ja menoarvioon on tuo 130 miljoonaa euroa, eli tilanne on kääntynyt päinvastaiseksi kuin 10 vuotta sitten, jolloin budjetin kautta siirrettiin alikorkotukea tähän toimintaan. Eli onko tämä nyt sitten aravalainoista saatavaa ylikorkotukea, joka menee valtiolle? En lähde arvioimaan, mutta sitä voitte itse kysyä. Tuo loppuosa on sitten varahankinnan menoja. Rahasto joutuu ottamaan lainaa ja maksamaan korkoja ja se on omia menoja. Se on sitten loput. Jos sitten tarkastellaan, mitä vuokra-asuntolainamuotoja meillä on käytössä, niin nykyiset vuokra-asuntojen tuottamisen rahoitusmallit ovat meidän tämä lippulaivatuote, vuokra-asuntojen rakentamisen korkotukilaina, pitkä korkotuki sekä niin sanottu takauslaina. Kuten huomaatte, niissä on merkittäviä eroja. No ensinnäkään kumpaankaan ei käytännössä liity tällä hetkellä korkotukielementtiä, koska korkotaso on niin alhainen. Toisaalta pitkässä korkotukilainassa on rajoitusaikoja, pitkät rajoitusajat ja se koskee myös asukasvalintoja, vuokramäärittelyä kuin myyntiäkin. Takauslainassa ei ole muuta rajoitusta kuin vuokrakäyttö rajoite 20 vuoden aikana, mutta tätäkään lainamuotoa, tukimuotoa ei käytetä ja syy saattaa olla se, että lainaa saa käytännössä vain nykyisin pitkäaikaisen lainojen kuntarahoituksesta. Heidän sääntöjen mukaan rahoitusta voivat antaa vain nimetyille yhteisölle siihen vankilaosioon. Kun siinä ei ole kovin menijöitä, niin tämäkään 20-vuotinen malli ei nyt sitten tunnu kelpaavan. Kun aravalainojen keskikorko on noin kaksinkertainen markkinakorkoihin nähden ja kun korkotukilainakannassa ei korkotukia käytännössä ole, miten voimme ajatella, että valtion tuotantotuki voisi sinänsä alentaa asumiskustannuksia? Julkisuudesta tulevan keskustelun ja paineen mukaan tätä tulisi kuitenkin suorastaan vaatia ja valvonnalla varmistaa. Hyvät kuulijat, seuraavaksi käsittelin ja analysoin yhtä ajankohtaista aihetta, vuokrien tasaamista. Alan kehitystä pitkään seuranneena tuntuu välillä siltä, että monet ongelmat on saatu vuodesta toiseen hoidettua ja ehkä haudattuakin vuokrien tasauksen kautta. Omakustannusvuokraa koskevien pykälien mukaan saman omistajan omistamien talojen vuokria voidaan siis tasata. Hahmotan teille piirroksin esimerkin kuvitteellisen yhtiön osalta. On tuollainen ympyrä, joka kuvaa tämän yhtiön toimialuetta. Yhtiö on toiminut ehkä useita vuosikymmeniä ja sillä on erilaista kantaa, joka sijaitsee asuntomarkkinoiltaan eri paikoissa, ehkä reuna-alueilla, lähiöissä ja myös sitten vähän kysytyimmilläkin alueilla. Kysymyksessä voi olla siis yhden kunnan alueella tai laajemmalla alueella toimiva yhtiö. Reuna-alueella on runsaasti vanhoja vuokrakiinteistöjä ja niihin liittyy usein erilaisia piirteitä ja tekijöitä. Ensinnäkin kyseisellä reuna-alueella vuokratasot saattavat olla yleisesti ottaen markkinoilla niin alhaisia, ehkä huono maineen takia tai muusta syystä, että omakustannusvuokrataso ylittää markkinavuokratason. Tarkoittaa sitä, että käytännössä kaikkia vuokria ei voida periä. Syntyy tappioita, mutta eipäs hätää, sillä tulee keskustan seudulta tai paremmilla paikoilla on kiinteistö, niin voidaan tehdä pieni tasaus ja taas pärjäillään. No, vanhojen asuntojen osalla on myös niin, että tuotantotuen maksu lainoihin on voinut loppua, korot voivat olla korkealla, korjausvelkaa on paljon ja takapainotteinen lainojen lyhennys vasta alkamassa. Ja kaikki nämä tekijät korottavat vuokria, vähentävät kysyntää, tuottavat alijäämiä. Mutta eipä mitään. Tilannetta voidaan jotenkin hallita vielä sillä lailla, että laitetaan tuonne keskustaan vähän lisää tai paremmille paikoille, niin taas mennään mukavasti eteenpäin. Vanhassa arakannassa pieniä asuntoja on kaiken kaikkiaan vain noin ehkä 20% yksiöitä, loput ovat suurempia asuntoja. No, tuosta kuvasta näette tuon tämänhetkisen jakauman tuon vanhan kannan osalta.
Nykyisin kaikesta kysynnästä noin 7-8% on yksittäisten asukkaiden yhden ruokakunnan tuottamaa kysyntää pienistä asunnoista. Ja tästä syystä sitten kaikki eivät tietenkään tästä kannasta voi saada asuntoja tavallaan, vaan joku osa asunnosta jää tyhjille sen takia, että tuo kanta ei vastaa kysyntää. Tämä on ehkä yksi syy, tulee lisää tappioita, mutta tiedättehän, ei hätää, koska tasauksella voidaan juttuja aina pelastaa. Reuna-alueiden vanhaa kantaa pyritään myös korjaamaan, mutta kaikkia kuluja yleensä ei saada aina vuokrassa perittyä, vaan ehkä tulee vähän lisää tappioita, mutta eipä hätää. Haetaanpas vähän lisää hyviltä markkina-alueilta ja näin päästään sitten taas eteenpäin. Tuolla paremmilla markkina-alueilla ehkä vuokratalon keskivuokra, joku uudemman talon vuokra on saattanut olla lainaa myönnettäessä 14 euroa, mutta tasaustarpeet ovat nostaneet vuokran jo 19 euroa. Muistettava tietysti on se, että myös sijainniltaan paremmilla alueilla olevia uudempienkin asuntoja on korjattava, ja nämä kulut ja varautuminen on kerättävä niistä asunnoista. Siis laitamme yhden plussan vielä lisää. No suunnilleen tässä vaiheessa sitten omistajayhtiötä aletaankin arvostella aivan liian kallista vuokrasta ja ahneudesta. Muutama sana tilanteen analyysinä. Ensinnäkin näyttää siltä, että joka tapauksessa siltä, että vanha asuntokanta tuottaa monia pienituloisten asumiskuluja lisääviä ongelmia niin lainoituksen takapainotteisuuden ja korkeiden kustannusten, vajaakäytön ja korjausvelan takia. Tasauksen kautta nämä seikat lisäävät pienituloisten asumiskustannuksia sitten muualla. Vanha kanta ei välttämättä pelkästään auta kohtuuhintaisessa asumisessa, vaan jossakin määrin tuottaa juuri niitä ongelmia, joista järjestelmällä haluttiin pyrkiä eroon. Mitä kuviosta vielä muuten puuttuu? Olen kysynyt sitä alan ihmisiltä eri tilaisuuksissa, eikä yleisellä vastausta heti ole löytynyt. Se on siis se asia, joka erottaa vapaarahoitteiset asunnot valtion tukemista, ainakin vuokran puolesta. Se on se menoerä, joka tekee ARA-asumisesta vuokran osalta säädellyn. Siis mikähän se on? Se on tuo omistajalle menevä vuotuinen tuotto asuntojen vuokrauksesta, joka voi olla enintään 8% laskettuna omistajan tosiasiassa itse sijoittamille varoille. Vapaarahoitteisella puolellahan omistajan saamaa tuottoa ei ole rajattu. Koska nämä varat ovat yleensä lainaa kohteiden omille varoille, joita hankkeessa yleensä on noin 5%, tälle määrälle voidaan siis laskea korkoa. Omistajan sijoittamille pääomille ei yleensä omistaja edes saa tuottoa, koska se edellyttäisi voiton näyttämistä ja verojen maksua. Totesin jo aiemmin, että omistajat eivät nosta tuottona läheskään sitä määrää, jonka saisivat. Laaja kuntayhtiökenttä ei oikeastaan tulota lainkaan. No, koska tuottoa on vaikea periä noilta alijäämäisiltä kohteilta, niin se on kuitenkin sitten ehkä voidaan laittaa tuonne hyville paikoille sijaitseviin kiinteistöihin uusien kohteiden kustannuksiin. Eli vielä yksi kuluerä lisää hyville markkinapaikoilla oleville kiinteistöille. Ja näin tuo 14 euroa on muuttunut 80 euroksi tässä kuvitteellisessa esimerkissä. Kun nykyinen yleishyödyllisyyssäännöstö tuli voimaan vuoden 2000 alusta, ARA on sieltä lähtien valvonut omistajien saamaa tuottoa vuokra-asumistoiminnasta, eli käytännössä ARA on valvonut vuokrien määritystä omistajayhtiötasolla. Tämän pitkäaikaisen valvontatyön perusteella voidaan esittää asiaan liittyen ainakin 2 keskeistä yleishavaintoa. Ensinnäkin vuokrien kertymä vuokra-asuntokannassa ei riitä kiinteistöjen korjaamiseen hyvän kiinteistöpidon tavan mukaisella tavalla, vaan syntyy jatkuvasti uutta korjausvelkaa. Toisaalta vuokrakertymä ei riitä myöskään siihen, että omistajat voisivat nostaa edes lain salliman niukan vuosittaisen enimmäistuoton. Nykyiseen säätelyjärjestelmään perustuva toimintamalli ei ole omiaan houkuttelemaan uusia toimijoita alalle. Kun sitten katsoo tasauskuviota, voisi kysyä, että jos valtion tukijärjestelmiin ja kiinteistöyhtiöiden kustannustasoihin ei tehdä muutoksia, mistä tulisi tässä tilanteessa tinkiä? Pitäisikö kiinteistön jättää laskujaan maksamatta, vähentää edelleen korjauksia vai pienentää omistajalle maksettavaa korkoa omistajan pääomien käytöstä?
Julkisuudessa olleet tapaukset ovat nostattaneet puheen tasaamiseen ja vuokrien määrittelyyn liittyvän lainsäädännön tiukentamisesta. Jos rajauksia halutaan saattaa voimaan, tulisi mielestäni huolehtia siitä, että järjestelmään liittyvät kulujen nostavat syyt ja epäkohdat ensin poistetaan. Jos nykyjärjestelmä ei takaa edes arkipäivän leivän saantia, pelkästään uusilla ukaisella ei leivoksia synny. Hyvät kuulijat, myös asumistuki on osa kohtuuhintaisen asumisen kokonaisuutta. Asumistuella pyritään alentamaan asukkaan osuutta asumisen kuluista. Nykyistä järjestelmää on arvosteltu siitä, että se ohjaa asukkaita tarpeettomasti pieniin asuntoihin ja asumaan ahtaasti, vaikka samalla vuokralla voisi saada reuna-alueelta isommankin asunnon. Esitin 6 vuotta sitten ARA-päivässä ongelman oheisella kuvalla. Jos yhden henkilön taloudessa bruttotulot ovat 800 € kuukaudessa, siis bruttotulot, hyvät ystävät, saa henkilö pieneen uudehkoon 37 neliön asuntoon yli 60 € suuremman asumistuen kuin vastaavan hintaiseen suurempaan ja vanhempaan asuntoon. Järjestelmä siis ohjaa kysyntää uusiin pienasuntoihin ja palkitsee asukasta tästä pyrkimyksestä. Toisaalta samaan aikaan, kuten edellä totesin, reuna-alueilla voi olla vajaakäytössä olevia ARA-asuntoja ja yksi syy voi olla asumistukijärjestelmän ehdot. 6 vuotta sitten kerroin, että vanhasta aravakannasta löytyy myös niin suuria aravakaksioita, että nykymuotoinen asumistukijärjestelmä ei oikein enää tunnista eri luokissa näitä asuntoja, niinpä ne sitten jäävät tyhjilleen. On hyvä muistaa, että vanhassa arakannassa pienasuntoja on siis vain noin 20% kaikista asunnoista, mutta kaikesta vuokra-asuntokysynnästä lähes 8% kohdistuu näihin pieniin asuntoihin. Koska läheskään kaikki pientuloiset eivät saa toivomansa pienasuntoa ARA-asuntokannasta, ohjautuu kysyntä vapaille markkinoille. Kun markkinoille pienasunnoista on huutava ylikysyntä, tämä tietysti nostaa pienasuntojen vuokria. Millaisia ohjausvaikutuksia siis hyvää tarkoittavalla asumistukijärjestelmällä myös näyttää olevan? Ainakin se ohjaa kysyntää pois suuremmista vanhoista ARA-asunnoista, aiheuttaen tasauksilla katettavia tappioita kiinteistöyhtiöille, ja toisaalta tukijärjestelmä on omiaan aiheuttamaan ylikysyntää pienasunnoista vapailla asuntomarkkinoilla. 6 vuotta sitten tähän kritiikkiin todettiin, että tämä asunnon kokorajoitus voidaan toki helpostikin poistaa, mutta kun nyt katsoo Kelan laskuriesimerkkiä ja uutta tilannetta, niin asumistuen asuntomarkkinoilla ohjaava vaikutus on edelleen voimassa. Valtio ja viranomaistahot näyttävät tietävän edelleen asukasta paremmin, miten asukkaan tulee asuntonsa valita. Kun sitten tyhjänä olevat asunnot saattavat tuottaa tappiota ja ongelmia valtion lainojen maksussa, hätään tulevat erilaiset valtion avustukset ja helpotukset vaikeuksissa oleville vuokrataloille. Tällöin tuen maksu voi liittyä tyhjänäoloon, ei siis asumisen kustannusten kattamiseen. Hyvät kuulijat, edellä olen tarkastellut asumisen järjestelmien ja asuntokannan kautta asukkaille aiheutuvia kustannuksia. Vielä muutama sana julkisen vallan omista asumisen hintaan vaikuttavista toimista. Kunnat ovat merkittävä toimija, joilla on lukuisia tapoja vaikuttaa asumisen hintaan. Seuraavassa esittelen Suomen kiinteistöliitosta Jukka Kerolta saamani 3 diaa. Tuossa kuvassa näette normaalin asunto-osakeyhtiön muotoisen kerrostalon hoitomenonjakauman viime vuoden 2011 tietojen perusteella. Niin kuin kuvassa todetaan, miltei puolet hoitokuluista ratkaistaan enemmän tai vähemmän kuntatasolla. Kiinteistöveroa, jätehuolto, sähkö, jätevesi ja lämmitys ovat kaikki seikkoja, jotka kunnassa näyttävät merkittävää osaa. Kun sitten katsotaan asumisen kustannuksen kehitystä ja hintoja, havaitaan mielenkiintoinen seikka. Tuolla tämä on siis vuodesta 2000 tämä tarkastelujakso. Alin käyrä, tuo vihreä käyrä on kuluttajahintaindeksi
Ja ylin ruskea käyrä kertoo ylläpitokulujen noususta. Ja jos puolet aiheutuu kuntien päätöksille, niin varmasti julkisella vallalla on jotakin tehtävää näpiton pelissä tässä suhteessa näiden kulujen nousun osalta. Kun olin 90-luvun alussa kiinteistöliitossa töissä, tuolloin tehtiin sama havainto. Tässä on vain tilanne nollattu vuoden 2003 tässä kuviossa. Vielä tuo ansiotaso ja reaalinen ostovoima. Havaitsemme, että tuo sininen käyrä kertoo ansiotason kehityksestä ja alempi ruskea käyrä ostovoiman kehityksestä. Lisäksi kunnat asettavat ARA-tuotannolle tonttihinnat, laativat rakennuskustannuksia kohottavia kaavamääräyksiä muun muassa autopaikoista, rakennusten, julkisivuista ja niin edelleen. Myös valtio osaltaan vaikuttaa asumiseen erilaisten uusien rakennusmääräysten antamisella sekä esimerkiksi arvonlisäverotuksella. Hyvät kuulijat, on selvää ja erittäin ymmärrettävää, että ARA-asukkaat kokevat vuokrien olevan tuloihinsa nähden liian korkeita. Toisaalta tiedämme myös, että hyvän kiinteistönpidon kannalta vuokra-asuntokannasta saatava tulokertymä ei riitä tarpeellisten menojen kattamiseen ja ARA-asumiseen liittyvä sääntelyviidakko yhdistettynä taloudellisesti vaikeaan toimintaympäristöön ei houkuttele alalle uusia toimijoita. Sanottiin minulle, että kun läksin puhumaan, että huumoriakin voisi vähän olla, niin jotakin koitin tähän raapaista. Tietysti, että tiedättekö mitä eroa on yhteiskunnan vuokra-asumisen tukimekanismeilla ja neuvostoajan traktorilla? Neuvostoajan traktorista todettiin, että se tuntuu toimivan käytännössä, mutta ei teoriassa. Yhteiskunnan vuokra-asumisen tukimekanismit sen sijaan eivät tunnu toimivan käytännössä, eivätkä edes teoriassa. Kun yleishyödyllisyyssäännöstö ei tunnu taloudellisessa mielessä toimivalta, kun omakustannusvuokraperiaate ei sinänsä ole mikään tae edullisuudesta, kun alikorkotukea eikä tuotantotukea ole ja suurin aravalainakannan keskikorkokin on 2 kertaa markkinatasoa korkeampi, kun vanha ARA-asuntokanta aiheuttaa ongelmia ja kohoavia kustannuksia, kun asumistukijärjestelmän tietyt piirteet kärjistävät kysyntäongelmia ja kun valtio- ja kuntasektorinkin konkreettiset toimet enemmänkin nostavat kuin laskevat asumisen kustannuksia, on syytä yleisesti ottaen kysyä, missä määrin julkinen sektori ja asumisen tukijärjestelmä tosiasiassa alentaa ja missä määrin nostaa asumisen hintaa. Pitkään alaa seuranneena olen harmistunut vuokrataloyhtiöiden puolesta. Ne tekevät alalla tärkeää työtä, mutta ainoa niiden saama kiitos tuntuu olevan jatkuva arvostelu liian korkeista vuokrista, huonosta toiminnasta ja asukkaiden tarpeellisena pitämien korjausten lykkäämisestä. Kuten aiemmin totesin, tulot eivät riitä edes kaikkiin tarpeellisiin korjauksiin eikä omistajalle maksettavaan tuottoonkaan. Kun asumiskulujen ongelmien ratkaisuksi esitetään valvonnan lisäämistä, on sitten paikallaan kysyä, voitaisiinko valvonnalla tosiaan alentaa yhtiöiden maksettavaksi laissa, julkisissa tariffeissa tai yhtiöiden keskinäisissä sopimuksissa annettuja kustannuksia. Tämä puheenvuoro on joka tapauksessa hätähuuto kustannusten alentamiseen tähtäävien toimien puolesta. Puheenvuoroni otsikko oli valtion tukijärjestelmän tila ja tulevaisuus. Jotta tukijärjestelmä olisi tulevaisuutta, tarvitaan muutoksia kaikissa tukijärjestelmän osissa. Mitä muutostarpeita sitten voisi nostaa esiin? Ensinnäkin tuotannon liikkeelle saamiseksi näyttäisi olevan välttämätöntä kehittää nykyistä yleishyödyllisyyssäännöstöä houkuttelevuuden lisäämiseksi. Tuotantotukia olisi tarpeen kehittää siihen suuntaan, että tuki olisi aina prosenttia korosta, jolloin sosiaalisen lainoituksen alkuperäinen tarkoitus, alikorkoisuus, palautuisi takaisin. Kun katsotaan vielä tasauksesta kertovaa kuvaa, olisi tarpeen uudistaa asumistukisäännöstöä ja kehittää sitä joustavammiksi. Se lisäisi tyhjillä olevien asuntojen kysyntää ja vähentäisi kysyntää pienistä asunnoista. Alijäämää tuottaviin vanhan asuntokannan ongelmiin tulisi rohkeasti puuttua. Vanhojen lainojen korkoja tulisi alentaa tuntuvasti, jotta yhtiöillä olisi mahdollisuus ja pelivaraa
korjata tarpeellisia kiinteistöjä ja mahdollisesti myös alentaa vuokria markkinatasolle. Vanhan kannan osalta järkevimmältä tässä tilanteessa olisi toimia, kuten ammattimaiset kiinteistöomistajat vapaarauteisessa asuntosijoittamisessa toimivat. Luovutaan tappiota aiheuttavista kohteista, eli kierrätetään vanhaa asuntokantaa. Tämä helpottaisi tilannetta myös hyvissä kohteissa ja luovutusvoitot voitaisiin käyttää jäljelle jäävän kannan korjaamiseen ja uusien kohteiden omarahoitusosuuksiin. Itävallassahan muuten yleisölliset yhteisöt voivat tuottaa 6% voittoa vuosittain, joka voitto sitten käytetään vanhan kannan kehittämiseen ja uusien hankkeiden rahoittamiseen. Näillä toimilla muun muassa voitaisiin tervehdyttää vanhan kannan tilannetta ja samalla alentaa vuokratasoja tasaustarvetta vähentäen. Aravana vanhat käytännöt ja tarkoitus tulisi uudelleen ottaa käyttöön ja vuokra-asuntoja tulisi tuottaa myös rajatun haun perusteella esimerkiksi paikkakunnalle töihin muuttaville. Takavuosikymmenen valtion tukema asuntotuotanto tehtiin pääasiassa kaupunkeihin työn perässä muuttaneille ihmisille. Nythän meillä on rajattuja hakuehtoja, taloja on tuotettu muun muassa autottomille, niin miksi ei sitten töihin muuttaville. Myös kokonaan uuden tyyppisiä rahoitusmalleja tarvittaisiin, sellaisia malleja, jotka toimivat ilman valtion suoranaista tukea, mitä tulisi kehittää esimerkiksi leasing-tyyppistä rahoitusta leasingistä saatujen käytäntöjen pohjalta. Hyvät kuulijat, ARA-asuntoja on tarvittu kansakunnan menestymiseen ja niitä tarvitaan myös jatkossa. Tukijärjestelmät ovat suurten haasteiden edessä. Työtä suomalaisten asumisolojen parantamiseksi on paljon tehtävänä. Päättäjistä ja viime kädessä meistä kaikista riippuu, miten ja millaisen tukijärjestelmin asumista Suomessa kehitetään tulevaisuudessa. Lopuksi haluan kiittää teitä kaikkia kuluneesta vuodesta ja toivottaa teille oikein hyvää alkanutta vuotta ja päivän teeman mukaan vähintäänkin kohtuullista menestystä työhön. Kiitoksia.